Joo. Joululaulut pauhaa, mutta lunta ei ole. Nollassa on taas lämpötila. Se oli miinus yhdessä, mutta se taas... Taas näköjään nollaan paino. Nollassa se paino, kyllä se vähän on viilentynyt ilma, mutta ei mitään. Merkittävää ei kyllä ole. Ei kyllä ole paljon tarvinnut talvirenkaita, ei kyllä paljon tarvisi täällä. Joo. Joo. Suojatieltä tullaan yli. Sitä täytyy väistää. Luonnollisesti. Aurinko paistaa ja ei niinku aurinko paistaa sitten pakkaslukemat ei oo kyllä saa nähdä. Mä en oikein jaksa uskoa, että sitä koko niinku mitään lunta tai mitään muuta sellaistakaan pysyvää on edes tulossa. Tää voidaan kohta luokitella matkailukohteena tasalämpöisenä paikkana Etelä-Suomessa. Nollan tuntumassa, niin kun se on maksimissaan laskee nollaa. Maksimissaan nollaan laskee toi. En tiedä, tossakin pitää saaveta toi skeittiparkki. Lähiparkki pitää saaveta tässä kuussa. Täytyy sitten katsoa loman jälkeen, jos se on auennut, mikä on tilanne. Mikä on tilanne? Isoja tietöitä. Pysäköintikielto. Jotakin tossakin on pysy, niin on tuohon ei saa pysäköidä, mutta parkkipaikalla saa. Kummallisia. Edelleen näyttää, että niinku vähän on sadepilviä on, mutta ei. Ei ole mitään sadetta tulee. En oikein usko, että tulee oikein. Tuulta on kyllä, tuulee aika paljon ja on. Tuntuu kylmältä, mutta ei se. Ei sitten kovin kylmää.
Silikoon. Mun varastus on tää. Kesko ja Interpol. Miten noi ei oo niinku kaikki samassa? Mä en ymmärrä. Mutta sulla on muuten mitään keskoa liittyvää missä. Taas portarippeet on jo. Se varmaan tarvitaan nykypäivänä. Tarvitaan varmaan kuljetusliikkeellä menee varmaan hyvin. Kaiken näköisiä. Paketteja pitää kuljetella. Se on vissiin 25. päivä. Joulukuuta pitäisi superparkkikin aueta taas. Pääsit sisätiloihin skeittaamaan. Nyt joutuu ulkona pakkasessa vähän piilistelemään, jos haluaa. Lautailla. Kattoo, mullahan tossa on toi lepuskihomma, siinä olisi kyllä muutama hyvä. Pitäisi saada vähän sitä board slidea vähän vedettyä. Grindaamishomma, mutta kun mulla on vähän ongelmana tuo kamerahomma. Skyline. Siinä oli kyllä oikein esimerkki, tää autokoulu esimerkki. Ihan vasemmalta kaistalta, niin kahden auton ohi ihan oikealle puolelle ja sitten taas takas tonne vasemmalle, tommonen V-liike. Siinä oli kyllä oppikirjan mukainen suoritus tuolla Nissanilla.
voi muuta sanoa. Joo, pitäisi saada semmonen joku hiljainen aika. Sitten vois kopterilla kuvata vaikka yläpuolelta, kun ei viitti jos kuuluna porukkaa. Näyttää vielä vuoden. Melkein vuoden kestää vielä. Tietyöt. Kyllä nämä tietyöt on pitkiä prosesseja, kun kadut ja maisemat ja kaikki revittää auki. Niissä saattaa pari vuottakin mennä. Sitten kohta ne taas revittää. Taas tehdään jotain. Toivottavasti tästä jää kerralla nyt kaikki. Niin aivan. Kaikki. Semmosia koukeroita, että aurinko paistaa vielä suoraan iljettävästi tuolta. Hoi, ensi viikollahan sitä on jo
päästä lumille, mutta saa nyt nähdä. Pääseekö sitä lumille? Saada jotain hienoja ilmakuvia. Suunnittelee. Joo.
oikein vaihtoehtoja ottaa kyllä huomioon. Just tulemaan tässä pelipaikoilla. Näihin kuvia, tunnelmiin mä jatkan kuvaushommaa, ei muuta kuin näihin kuvia ja näihin tunnelmiin. Otetaan uusi video varmaan tuossa vielä. Se on moro.